Tervetuloa mukaan Sales and Marketing Talk Showhun. Tänään me jutellaan chatboteista ja mulla on vieraana Santtu Kottila. Santtu on Liiduun yksi perustajajengiä siellä co-founderina ja markkinointijohtajana. Mä luulen, että saadaan hyvät keskustelut aikaiseksi aiheessa. Tervetuloa mukaan, Santtu. Kiitos Samalle, kiitos kutsusta. Ja lähdetään hei heti liikenteeseen aiheen kimppuun. Ja mä aina tykkään aloittaa nämä jaksot sillä, että mä kysyn vieraille, että minkä takia. Niin mä haluaisin nyt kysyä sulta, että miksi chatbotit on tärkeitä ja hyödyllisiä yrityksille? Miksi tämä niinku aihe pitäisi kiinnostaa meidän kuulijoita ylipäätänsä? No tuo on tietysti niinku kysymys, jonka parissa mä työskentelen päivittäin. Se riippuu vähän kontekstista, mutta sanotaan isommassa kuvassa varmaan se suurin syy, minkä takia just tässä hetkessä ne on niin kiinnostava topikki, ensinnäkin niin se on tyypillisesti ollut niin kuin teema, joka on nähty asiakaspalvelun kautta aikaisemmin. Eli chatbotit voi tuottaa asiakaspalvelua verkkosivuilla ja sitä kautta parempaa asiakaskokemusta. Voisi sanoa, että ihan niin kuin viime vuosina niin on vasta herätty siihen, että hei, okei, että nämähän voi tuottaa myös niin kuin myyntiä ja tuloksia. Ja se on sitten taas sellainen, mikä niin kuin kiinnostaa huomattavasti laajempaa sakkia. Et ehkä niin kuin jos tässä kontekstissa olematta liian pitkäsanainen, niin miksi chatbotit on tärkeitä ja hyödyllisiä yrityksille, niin ne auttaa parantamaan kokonaisvaltaisesti asiakaskokemusta verkkosivuilla ja sen seurauksena asiakaspalvelu paranee, mutta myös myynti kasvaa. Siinä on erittäin hyvät perustelut. Puhutaan vähän molemmista toki tänään, mutta ehkä niin kuin painotetaan tietyllä tapaa tuota niin kuin myynnin näkökulmaa, markkinoinnin näkökulmaa, koska kuulijoita erityisen paljon se puoli kiinnostaa. Mutta sitten hei niin kuin alkuun, että ihmiset varmasti niin kuin ymmärtää, että minkä tyyppisiä chatbotteja voi olla, niin jos me keskitytään nyt erityisesti niin kuin tuohon myyntipuoleen, niin mitkä on niin kuin tämmöisiä ehkä tyypillisiä tapauksia, mihin niin kuin chatbotit toimii ja missä yritys niitä niin kuin käyttää siellä myynnin puolella tällä hetkellä omilla verkkosivuilla? No jos mietitään, niin kuin mikä chatbot on, niin sehän on niin kuin keskustelua simuloiva, niin kuin automatisoitu keskustelu. Ja käytännössä niin kuin mielikuvitus on rajoitteena. Mutta jos mietitään vaikka B2B-myynnin kontekstiin, vaikka niin kuin Advanced B2B-tä teitä yrityksinä, niin jos asiakas menee teidän verkkosivuille tai jos asiakas juttelee Samuli sun kanssa, niin esimerkiksi sulla myyjänä on tietyt kysymykset, joita sä kysyt siltä asiakkaalta, jotta sä pääset kartalle siitä, että millaisia ongelmakohtia siellä on, ja niiden vastausten perusteella sä tarjot ratkaisuja, eikö näin? Kyllä. Verkkosivujen kontekstissa ihminen tippuu sinne saitille, ja sitten se on käytännössä niin kuin sen omalla vastuulla löytää se tieto sieltä, jolloin se on niin kuin täysin erilainen kokemus kuin sitten taas niin kuin live-kohtaamisissa, vaikka face-to-face. Et käytännössä niin kuin se myynnin kontekstissa on ehkä siis niin kuin tärkein, että se chatbot huomioi sen kävijän, aloittaa relevantin keskustelun, pystyy viemään sen keskustelun oikeaan suuntaan, siten, että vaikka B2B-kontekstissa niin ihminen jättää yhteydenottopyynnön, tai sitten jos on verkkokauppaa tällaista, niin sitten se voi se chatbot, että hei, että se kysyy 2-3 tarkentavaa kysymystä sulta, ja sen jälkeen sanoo, että hei, tämä tuote on sulle, et osta tämä. Kyllä, just noin. Ja mä luulen, että monet ihmiset, jos me nyt pyydetään ihmisiä, että hei, kuvittelepa miltä chatbotti näyttää, niin monen silmissä chatbotti todennäköisesti näyttää edelleen, että saitin oikeasta alakulmasta pompsahtaa tämmöinen chatti-ikkuna auki ja sinne pitää kirjoittaa vastauksia. Mutta isossa kuvassa mä näen, että niin kun käytännössä verkkosivuissa tulee vain yksiä isoja chattipotteja. Ja jopa ihan sama, minne sä meet siellä saitilla, niin sä pystyt käymään käytännössä keskustelua. Kaikki räätä löytyy sen pohjalta, mitä sä niin kun vastaat, mitä sä etsit. Näetkö sä, että se maailma on niin kun sinne päin menossa myöskin? Sinne päin se menee. Siinähän on sitten niinku, erilaisia tulevaisuusskenaarioita, mitä itsekin haarukoinut, että tämä niinku ennen chatbotteja, sanotaan 1-2 sitten, niin kaikki ajatteli niin, että jos sä teet verkkosivuun, niin
kaikki ne kontekstit, niin kuin kuvat, tekstit, räätälöityy täysin sen mukaan, millainen se sun aikaisempi historia on. Nyt sen rinnalle on syntynyt toi oletus, mikä sulla oli, Samuli, eli se onkin keskustelu. Eli ei tarvita niin kuin karuselleja, popcorneja ja hienoja videoita, jotka muokkautuu sen mukaan, mikä sä oot, vaan puhtaasti kerrot, mikä sun tilanne on, niin poispäin, ja saat tuota räätälöidyn keskustelun sitten niin kuin auttamaan sua löytää ratkaisuja siihen ongelmaan. Just näin. Miten jos me mietitään, lähestytään tätä vaikka niin kuin tästä niin kuin näkökulmasta, mikä monilla varmaan on, että minkä takia chatbotin haluaa sivuilla, on se, että olisi chattibotti, mikä toisi myyjän kalenteriin niin kuin tapaamisia. Niin miten sä niin kuin lähtisit rakentamaan tuommoista, jos sä mietit, että säkin kuitenkin varmaan omassa työssä näet paljon tämmöisiä niin kuin chattibotteja, minkä tarkoituksena on rakentaa juurikin semmoinen niin kuin leadin hankintakanava tai tapaamisten hankintakanava, niin mitkä siellä on niin kuin semmoisia peruskiviä, mitkä täytyisi olla kunnossa, tai ehkä semmoisia niin kuin haasteita tai ongelmia tai virheitä, mitä ihmiset tekee, kun ne lähtee semmoisia rakentamaan? No nyt kun mainitsit tuon virheet, mä inhoan aloittaa niistä, mutta ehkä mä nyt aloitan kuitenkin niistä, koska se on mun persoonallinen epätyypillistä. Mutta jos ajatellaan vaikka verkkosivuja, missä monet verkkosivut menee väärin, niin ne rakennetaan niin kuin organisaation sisältä päin. Eli siellä puhutaan niin kuin tuotteista ja palveluista, joita me myydään. Kun, mä otan teidät taas esimerkiksi, sori, mutta jos joku tulee Advanced B2B:n sivulle, niin se ei ajattele vaikka sitä, että etsin B2B Growth Hacking-palveluita. Todennäköisesti se miettii, että hei, että meillä on hyvä tuote, nyt me ollaan valmiit skaalaa sitä ulkomaille, tai musta tuntuu, että meillä on hyvä tuote, me halutaan skaalaa sitä ensin täällä Suomessa, tai sitten se on vielä alkuisemmassa vaiheessa, että hei, että me ollaan perustamassa tätä yritystä, me halutaan tehdä niin kuin perusdigimarkkinoinnin hommat kuntoon. Eli ei se ole silloin ostamassa teille tuotetta, siinä on tietty ongelma, jolloin sit niinku, sun pitää aloittaa se keskustelu kysymään siitä, että millainen se sun ongelma on. Ja se, mikä me ollaan niinku havaittu Liidulla, on se, että et sen sijaan, että sun pitäisi kirjoittaa se ongelma, mikä on ensinnäkin tosi hankalaa, ja tullaan myöhemmin tänään siihen, että et käytännössä vaan niinku älykästä, botti osaa vastata siihen jotain älykästä, eikä edes se osaa vastata siihen välttämättä mitään älykästä, niin että sä tarjoat valmiit vaihtoehdot sille asiakkaalle, vaikka markkinoinnin kontekstissa on aika helppo määritellä, että mitkä on ne tyypillisimmät ongelmat, joiden kanssa ihmiset tulee teidän sivuille. Ja jos sä tunnet suomat asiakkaat, niin tee siitä keskustelusta sellainen, joka lähtee niistä asiakkaan ongelmista, niin silloin asiakkaan on helppo niin kuin identifioitua niihin kysymyksiin ja vastauksiin ja valita sieltä niitä vastauksia ja sitä kautta päätyy polulla eteenpäin. Just näin. Ja sehän on sinänsä niin kuin hyvinkin yksinkertaista tietopaa, vaikka itselläkään ei ole paljon kokemusta chatbottien rakentamisessa, niin tietopaa, kun sä voit rakentaa tietopaa semmoisen puun ja mitä tahansa asiakas vastaa, niin sitten ohjata just sinne oikeaan seuraavaan kysymykseen, niin sen osaa kyllä niin kuin monet rakentaa. Ja se on itse asiassa vielä ihan niin kuin sikakiahtovaa, että meilläkin on työkalussa, se on käytännössä niin kuin whiteboardi, millä sä pääset laittaa kysymyksiä, okei, nyt se vastaa näin, niin sitten se lähtee tohon suuntaan, tai sitten jos se vastaa näin, niin se lähtee tonne suuntaan, ja sitten jos se lähtee tänne suuntaan, niin okei, siellä taas kysytään, jos se vastaa näin, se lähtee tonne, tai sitten se lähtee tänne. Eli siinä pääsee myös niin kuin oppimaan niistä omista asiakkaista niin kuin huomattavasti enemmän ja tietysti niin kuin skaalassa, kun jos sä pystyt tekemään, Samuli, järkevällä tavalla 30-40 asiakastapaamista kuukaudessa, niin toi botti voi tehdä niin alkuvaiheen asiakastapaamisia siellä verkkosivuilla ihan niin paljon kuin siellä on kävijöitä. Just näin. Ja täytyy myöntää, että kysin, niin tulee myyjän hyvä olo, kun sulle sähköpostiin vaan tulee, että uusi kalenterikutsu ja tapaaminen asiakkaan kanssa, ja botti on käynyt jo pienen alkukarsinnan siitä, niin onhan se niin kuin makeet, että se myynti menee sinne suuntaan. Miten jos mietitään, kun niin kuin puhutaan tuossa sääntöpohjaisista boteista ja että rakennetaan niin sanotusti tämmöisiä puita, minkä mukaan sit asiakas etenee, niin missä tietyllä tapaa pitäisi vetää se raja, että sä ette kuitenkaan niin kuin liian
monimutkaisia juttuja, että jos sä vaikka botti kyselee jotain sivulla, niin tietopa, että jos sä kysyt 50 kysymystä, niin asiakas tuskin vetää ikinä sitä niin kuin loppuun, niin miten se niin kuin tasapainoilu sen välillä, että saa kuitenkin jotain tietoa, mutta kuitenkin ei niin kuin liikaa kerää siinä kohtaa. No sehän on jatkuvaa optimointia, toki on niin kuin ongelma, joka meillä niin kuin huomattiin, että okei, miten tuota voisi mahdollisimman nopeasti niin kuin testata. Rakennettiin AB-testaustyökalu, eli se voi tehdä kaksi erilaista bottia, jotka on samalla paikalla, toinen vaikka pidempi, toinen vaikka rennompi, toinen asiallisempi, ja niin kuin sen perusteella testata sitä. Varmaan sellainen nyrkkisääntö on, että älä niin kuin yli 5 kysymystä laita ennen kuin sä otat yhteystiedot talteen, ja sitten tietysti kun sä oot yhteystiedot ottanut talteen, niin voitaisiin se sitten taas jatkaa sitä. Just näin. Meillä niin kuin hyvänä esimerkkinä se, että me itse pidetään online-tapahtumia ja tietysti botilla kerätään se ilmoittautuminen siihen tapahtumaan, mutta siinä samassa se ihminen käyttää sitä meidän tuotetta, sitä chatbottia, niin me voidaan tarjota myös muita juttuja, että hei, et haluatko niin kuin ladata oppaan, jossa voit opiskella lisää tästä niin kuin botista, jonka kanssa olet nyt kikkaillut, tai haluatko varata ajan, että katsotaan, miten tällaiset toimii, olisiko tästä apua teille. Niin myös jos miettii peruskonversio-optimoinnin niin kuin sääntöjä, joissa sinulla voi olla vain yksi CTA sivulla, niin käytännössä tuollainen keskustelu voi sisältää useita call to actioneita, ilman että se tekee siitä sivusta niin kuin hirveän niin kuin rikkonaista tai hankalaa. Kyllä, just näin. Ja nimenomaan se, että saa monia niitä ja sitten nimenomaan se, että saa call to actioneita, mitkä niin kuin sopii parhaiten juuri sille kyseiselle asiakkaalle, niin ehdottoman tärkeää. Mutta tuo niin kuin sääntöpohjaiset botit on varmaan tietysti niin kuin yleinen tällä hetkellä, mitä monien esimerkiksi B2B-myyntiä tekevien firmojen sivuilta löytyy. Sitten on toki tietysti niin kuin live-chatit, mutta sitten on niin kuin myös AI-pohjaiset chatbotit, minkä käytännössä niin kuin ideana on, että chatbotti voisi jollain tavalla niin kuin kyetä käymään keskustelua sen ihmisen kanssa, niin haluatko vähän niin kuin avata tota puolta, ja onko toi ylipäätään niin kuin realistinen jollekin pienelle firmalle, vai vaatiiko aina niin kuin miljoona investoinnia oman AI-pohjaisen chatbotin rakentamista? Onhan se niin kuin isompi investointi. Mä käytän yleensä esimerkkinä sitä, että jos miettii Piilaakson voimanelikkoa, niin on taitanut käyttää sellaiset päälle 4 miljardia dollaria tekoälyhankkeisiin. Ja silti jos miettii, että sä puhut Sirille tai Aleksalle, niin ne ei pysty tekemään niitä juttuja, mitä me haluttaisiin, että ne tekisi. Sit jos ajattelee, että edes vaikka Suomen suurimmat yritykset lähtisi tuohon peliin, niin ainakin toistaiseksi tuntuu, niin kuin, että se vie enemmän rahaa kuin mitä se pystyy tuomaan, ellei sitten pystytä identifioimaan tiettyjä käyttötarpeita. Tosi kapea niche, johon voidaan ruveta kouluttaa sitä bottia, että se oppii, mutta tietysti sitä pitää jonkun ihmisen koko ajan valvoa. Mutta toisaalta sitten ehkä se haaste tulee, että jos sulla on tosi kapea niche, Suomen kokoiset yritykset, niin teet sä sitten niinku 100 ihmiselle tekoälyavusteista chattiin, että miksei sulla ole ihminen tekemässä sitä, kun se on todennäköisesti niin kuin halvempaa monin verroin. Kyllä. Just noin. Ehdottoman niin kuin samaa mieltä tuosta. Ja varmaan sen takia vielä, jos mietitään niin kuin tämän päivän teknologioita, niin nimenomaan siitä siis varmaan noin sääntöpohjasta on semmoinen niin kuin go to place monille yrityksille tässä hetkessä. Niin kuin helppo ottaa käyntöön pienemmillä niin kuin investoinneilla lähtee niin kuin tekemään sitä juttua. Ja sitten toi on kanssa, mitä me huomataan, että jos on yrityksiä vaikka, joilla on kokemuksia niin kuin AI tai koneoppimisboteista, niin on pääsääntöisesti yleensä aina valitettavasti negatiivisia, jolloin sitten niin kuin mekin kohdataan niitä ennakkoluuloja, että mä oon käyttänyt sellaista bottia ja se on ihan hirveä ja se vaan sanoo, että en ymmärrä ja kysy uudestaan, niin me yritetään taistelemaan kanssa sellaisia ennakkoluuloja vastaan. Koska jos ajattelee pari vuotta taaksepäin, niin jostain kumman syystä, niin kun joku sanoi sanan chatbot,
niin sitten toi niinku yhtäläisyysmerkki, tiiäksä, että on yhtä kuin tekoäly tai koneoppiminen. Et se on jännä. Pari vuotta sitten oli iso buumi tekoälyn ympärille, että se varmaan johtui siitä. Kyllä. Ja sen toki niin kuin myös ymmärtää, että mistä nuo pelkotilat tulee, koska siis mikäänhän ei ole niin kuin sen kamalampaa kuin, että yrityksen nettisivulla on chatti, mutta sä et saa sen kautta semmoista palvelua, mitä sä niin kuin haluat. On se sitten se, että se on niin kuin tekoälypohjainen, se ei osaa vastata sun kysymyksiin, tai että se on vaikka live-chatti, mutta sitten kukaan ei kuitenkaan niin kuin vastaamassa siihen heti, niin niissä kyllä syntyy niin kuin melkoisen kamala asiakaskokemus hyvin vauhilla, niin tietysti tämä. Tämä on ehdottoman hyvä suunta, mihin se on menossa, ja helpottaa ihmisiä varmasti niin kuin tuossa jutussa. Varmasti tulee aika, jolloin niin kuin uudet teknologiat on sellaisia, että PK-yrityksilläkin on varaa niitä hyödyntää, eikä pelkästään chatboteissa, vaan bisneksessä ylipäätänsä. Mutta vaikea kuvitella, että se tulisi tapahtua vielä niin kuin 5-10 vuoteen ainakaan, koska se on kallista edelleen jopa maailman suurimmille yrityksille. Kyllä, just näin. No, mutta jos me ei sitten mietitä, että joku nyt päättää, että hei, mä tarvin chatbotin mun sivulle, niin se on tänä päivänä melko helppoa kuitenkin niin kun tehdä. Itse tein viime viikolla yhden chatbotin, ja täytyy miettää, että mä en niin kun osaa tai ymmärrä niissä liikoa. Eli tietotapa ihminen, kuka on peukalo keskellä kämmentä tämmöisten juttujen kanssa, niin pystyy tekemään tänä päivänä tämän sääntöpohjaisen botin melko helposti, siihen niin kuin erilaisia työkaluja. Niin nyt mä haluaisin kysyä sinulta, Santtu, että mitä niin kuin eri työkaluja löytyy ja mitä suosittelit? Saat toki mainita teidänkin, mutta ei ole muuta kaikkia kilpailijoita alas, niin tietysti vaan vähän niin kuin eri kulmilta, että millaisiin keisseihin ehkä valkkaisit mitäkin, ja ylipäätään niin eroako markkinalla olevat tuotteet niin oikeasti merkittävästi? Siis jos sä miettii keskeisimpiä eroja, niin se on varmaan, niitä löytyy siinä, että operoidaanko sillä oikein, pelkästään sillä oikean alakulman chatti-ikkunalla, johon säkin Samuli viittasit aikaisemmin. Valtaosa niin tässä kentässä tarjoaa sitä ratkaisuna. Muita tyypillisiä rajoitteita on vaikka se, että sulla on tietyt templateit vaan, mitä sä saat käyttää. Löytyykö esimerkiksi analytiikkaa sillä tavalla, että sä pystyt katsomaan, että jos sulla on viiden kysymyksen keskustelu, niin, missä kohtaa jengi droppaa eniten pois, jotta sä voisit niin kuin optimoida sitä nopeammin. Että toi on varmaan ne niin kuin keskeisimmät erot. Toki sitten on myös niin kuin yksityiskohtiin, integraatioihin ja tällaisiin liittyen, että kuinka liitettävissä se on siihen muuhun niin kuin stackiin tai ylipäätänsä niin kuin prosesseihin. Joo, ja toki sitten niin kuin, jos ajattelee vaikka niin kuin meidän teknologiaa, niin me yritetään olla muutakin kuin chatbotteja, et se on niin kuin, me ollaan tietyllä tapaa niin täysverinen markkinoinnin automaatioalusta, jonka ytimessä vaan on ne chatbotit, koska ne on niin tehokkaita. Tästä se varmaan tulee, että jos sanot, että tilanne on varmasti jokaisen niin kuin aika uniikki, että se riippuu myös siitä, että millainen niin stäkki sulla on siellä taustalla, että onko se sitten helppo vaikka aloittaa jollain hupparin botilla ja sitten huomataan, että okei, tämä on hyvä juttu, mutta tämä ei mahdollista kaikkea. Sitten tehdään kartoitusta ja sitten toivottavasti meidän puhelin soi sit siinä kohtaa tai verkkosivuilla käydään jättämäs liidi. Ehkä se, mitä tuohon niin kuin niiden bottien rakentamiseen, niin mä oon itse hyvä esimerkki silloin, kun liityin liidun joukkoon, niin kans niin kuin innokkaana sisällöntuottajana ja kuitenkin pidän itseäni suht taitavana kirjoittajana, niin ajattelin, että no tietysti mä teen meidän saitin botit itse. Tein ne oli ihan paskat. Pystyy katsoa peiliin ja sitten sanoin, että no itse asiassa meillä on täällä ammattilaisia talous, jotka tekee. Tällä hetkellä on tehnyt tuhansia botteja meidän asiakkaille ja lukuisille eri toimialoilla. Itse asiassa identifioitiin aika alussa se, että vaikka niiden bottien rakentaminen on niin kuin tehty helpoksi ja intuitiiviseksi, niin se on myös niin kuin yksi sisällöntuotannon laji, jota kukaan ei niin kuin synny osaamaan, vaan että se vaatii harjoitusta. Et sen takia me niin kuin
tehtiin esimerkiksi se päätös, että me ei anneta asiakkaiden onboardata itse itseään, vaan me rakennetaan ensimmäiset botit, koulutetaan asiakkaita siinä samalla ja sitä myöten sitten asiakkaat oppii rakentaa niitä itsenäisesti. Just näin. Sun pitää laittaa linkki siihen sun tekemään bottiin, niin mä voin laittaa sen meidän tiimille, että minkälaisia palautetta ja korjausehdotuksia sen. Mä luulen, että se saisi hyvin paljon. Se oli maailman yksinkertaisin botti yhteen uuteen testiprojektiin. Mutta joo, toi on kyllä totta. Mä tietysti allekirjoitan täysin ton, että tietysti se, että sä vaan laitat jonkinlaisen botin, niin se ei vie tuo tuloksia, vaikkakin se teknologia on helppo. Että kyllä sun pitää ymmärtää, mikä toimii, mikä ei toimi. Ja sit toki siinä tullaan just siihen, että ketä osaa sen homman, ja sitten myös toki siihen niin kun testaamiseen, että me jatkuvasti niin kun haetaan sitä feedbackia sieltä datasta, että mikä toimii ja mikä ei toimi. Miten sä sanoisit, jos miettii, niin kun, että jengi pohtii tuo vaikka, että hei, mulla on jo chattibotti, mutta miettii niin kun lukujen valossa, että niin kun miten botti toimii, niin onko siellä jotain tämmöistä, niin kun voisi sanoa, karkeita sääntöjä, minkä mukaan voisi ajatella, että okei, että jos mulla on nyt vaikka saitilla 1000 kävijää kuukaudessa, niin jopa, että minkälaisen prosenttiosuuden pitäisi jollain tavalla jutella botin kanssa, ja jos vaikka tavoitteena on, että niitä haluaa niin kuin konvertoituvan, niin mikä on tietysti vaikka hyvä konvertoitumisprosentti ihmisistä, jotka jollain tavalla aloittaa sen keskustelun botin kanssa, jotain tämmöistä niin kuin benchmarkia jengille niin sanotusti. Joo. Tietysti se niin kuin riippuu, että minkälainen se botti on, että onko se sellainen oikeasta alakulmasta, laukeava, jos se on se oikea alakulman botti, avautuuko se automaattisesti kaikille vai pitääkö se itse aktivoida. Sitten jos käytetään esimerkiksi meiltä löytyvää niin kuin in-pagea, mikä on siinä niin kuin sisällön lomassa. Mutta kyllä sanotaan sellainen niin kuin, nyrkkisääntö olisi se, että ne ketkä sen, niin kuin, sille bottikeskustelulle altistuu, eli näkee sen ensimmäisen kysymyksen, niin sellainen niin kuin 20-30 pinnaa olisi hyvä saada niistä aktivoitua. Joo. Vastaamaan siihen ensimmäiseen kysymykseen. Ja sitten kun siinä funnelissa mennään eteenpäin, niin me pidetään hyvänä sitä, että jos 95% aina vastaa sun jokaiseen kysymykseen. Eli sitten jos sulla on niitä kysymyksiä 5 tai jos sulla on niitä 10, niin sitten sä pystyt siitä niinku laskemaan, että miten se porukka tippuu. Ja sitten siinä vaiheessa, kun kysytään niitä yhteystietoja, niin se on sitten hirveästi niinku yrityskohtaista, et kuinka tehokkaasti siinä kohtaa sit saadaan konvertoitua, mutta varmaan sellainen vaihtelu on niinku prosentin ja 10% välillä. Just näin. Noi on hyviä arviolukuja, ja sitten ehkä niinku yksi, mikä mun mielestä on myös tärkeä ymmärtää, mitä kaikki firmat ei vielä ymmärrä, on tietyllä tapaa se, että jos on niin kuin botti on sitten siellä kulmassa tai niin kuin in-pagena rakennettuna, niin joo, toki on tärkeää, että tietopa niin kuin optimoidaan sitä määrää, mitä me saadaan sieltä, mutta tietopa, että muistetaan se niin kuin laatukin puhtaasti. Esimerkiksi se, että se tietopa mun mielestä on tärkeää, että botti kysyisi kysymyksiä, mikä myös niin kuin karsisi jengiä puhtaasti pois. Jos me ollaan niin kuin tunnistettu, että hei, tällaiset asiakkaat ei ole hyviä fittejä meille, niin se on niin kuin parasta, jos saat botin käytännössä heittää ne pois ja ne ei tule sun kalentereen, koska myyjänä sä et todellakaan halua käyttää sun aikaa semmoisiin asiakkaisiin, mitkä ei ole hyvä fitte, niin jos me voidaan käydä niin automatisoida sen niin sanotusti huonon kannan poissa, niin sehän on niin kuin parasta, mitä voi tapahtua käytännössä. No toihan on esimerkiksi se tyypillinen ongelma vaikka yhteydenotto lomakkeella, että sieltä tulee kaikkea muuta kuin liidejä. Kyllä. Se aiheuttaa sen, että myynti on niinku turhautunut. Lähtökohtaisesti, jos sieltä tulee liidi, niin se oletus on se, että ei tämä ole mikään liidi, että tämä vaan niinku tuhlaa mun aikaa. Siinähän botit on hyviä, että ne pystyy kvalifioimaan sen. Siellä voi rakentaa esimerkiksi pisteytyksiä, eli jos ei se saa riittävästi pisteitä, niin se ei kvalifioidu liidiksi. Sitten se voi olla, että se menee vaikka markkinoinnin automaatioon sit niinku pyöritettäväksi vielä tai jos se on tietyn tyylinen liidi, niin se ei tulekaan Samulille, vaan se menee Samulin kollegalle suoraan, jolloin sitten niinku nopeutetaan ja tehdään parempaa laatua siitä putkeen alkupäästä sekä niinku asiakkaan näkökulmasta, mutta sit myös niinku myyvän organisaation puolesta. Kyllä. Ehdottoman samaa mieltä.
Miten sitten, jos miettii niin kuin investoinnin näkökulmasta, että mitä niin kuin chatbotti maksaa, niin tätä olisi kiva vähän kuulla ajatuksia. Ehkä kahdessa näkökulmasta tietyllä tapaa, että toki alkuun se niin kuin setup ehkä vähän pitää enemmän niin kuin pohtia ja käyttää aikaa ja saada hommat rullaamaan. Ja sitten tyypillisesti myös chatbotit tuppaa olemaan niin kuin SaaS-lisenssipohjaisia tuotteita, niin mitkä on niin kuin tyypillisesti ehkä semmoisia niin kuin kuukausinvestointeja, mistä puhutaan. No varmaan jos ajattelee, että lähtee niistä niin kuin, perusratkaisuista, joissa sit itse pitää rakennella niitä ja itse opiskella siihen teemaan, niin puhutaan 50 suurin piirtein 100 kuukaudessa. Markkinat löytyy myös muutamia ilmaisia. Mä oon niiden General Termsejä lukenut ja siellä on huolestuttavia juttuja. Siellä on esimerkiksi sellaisia, että ne saa myydä sen liidin myös eteenpäin jollekin muulle, mikä kuulostaa tälleen suomalaisen korvaan tosi reiluuta. No mutta joo, tiedetään, että jos se on ilmaista, niin olet itse tuote. Mutta joo, käytännössä siis niin kuin, siitähän se lähtee. Ja sitten ehkä niin kuin toinen, mitä kannattaa sitten miettiä, on se, että minkä verran omassa organisaatiossa on A, osaamista, B, aikaa niiden tuottamiseen, että miten se näyttäytyy vaikka meillä, kun meillä puhutaan sit useimmista satasista per kuukausi, mutta sitten kun se sisältää sitä tuotannollista apua ja optimointiapua, niin jos asiakas on kokeillut jonkun yksinkertaisemman kanssa, rakennellut niitä itse, niin sitten tyypillisesti saatetaan vetää se johtopäätös niin kuin kokonaisuudessa, että chatbotit on hyödyttömiä, eikä niistä saa mitään aikaiseksi. Että sen kanssa me sitten yritetään välillä kamppailla, jos joku on kokeillut sitä itse, kun sitten taas meillä asiakkailla on sit voittoperäisesti pelkästään niin kuin positiivisia kokemuksia, koska se on niin kuin sama kuin kaikessa markkinoinnissa tai teknologioissa, että sä ostat itsellesi kännykän, niin ei se kännykkä itsessään luo mitään arvoa, jos sä osaa käyttää sitä. Juuri näin. Noinhan se menee ja mä luulen, että monet myyjät myy sitten mitä tahansa, niin aika usein saattaa löytyä asiakkaita, ketkä on itse kokeillut ja ei välttämättä löytänyt sitä arvoa, niin siinä toki saa olla aina sitä myymässä. Mitä sitten jos mietitään, että muutamia satasia investoidaan vaikka kuukaudessa, niin mikä on niinku tyypillinen tapa, miten niin kuin chatbotin roita pitäisi lähteä mittaamaan, ja ehkä myös tässä niin kuin muutamia vinkkejä, että jos meillä on nyt kuulijoina jengejä, jotka on, että hei, nyt mä haluan saitille chatbotin, ja pitää myydä vaikka toimarille tai jollekin muulle päättäjälle ideaa, että hei, nyt mä tarvin muutaman sadasen kuukauden, että me saadaan se potti tuonne sivulle, niin miten sitä roita olisi hyvä lähteä perustelemaan? Mä lähtisin kelaa sitä siitä, että niin kuin mitkä on ne käyttötapaukset ja tarkoitukset, koska se arvo voi olla huomattavasti suurempi, jos sitä bottia käytetään vaikka nykyasiakkaiden tehokkaampaan palveluun, liidien generointiin ja sitten vaikka vielä niin kuin rekrytointikäyttöön. Mutta jos lähtee kelaamaan nyt vaikka siitä asiakaspalvelun näkökulmasta, niin botin pystyy aika helposti rakentaa sellaiseksi, että se pystyy vastaamaan 90% kaikista niistä yleisimmistä kysymyksistä, joita ihmisillä on, kun ne pyörii siellä verkkosivuilla, niin se vapauttaa aika paljon aikaa. Kyllä. Ja tämäkin niin kuin Suomen kontekstista ajatellaan aina niin, että no hei, hyvä, että nyt voidaan potkia pellolle niitä asiakaspalvelutyyppejä. Se ei saisi olla se ajatus mun mielestä, vaan se on nimenomaan se, että okei, nyt ne niin kuin toisteiset tehtävät saadaan automatisoitua ja sitten se meidän asiakaspalveluväki, niin ne pystyy keskittymään niihin oikeasti vaikeisiin juttuihin, jotta kun siellä asiakkaalla on joku kivi kengässä, niin se saadaan hoidettua hyvin, ettei ole samanlaista kiirettä, koska sitten sun pitää hoitaa satoja niitä, jos se kysytään, että no en keksi mitään esimerkkiä, mutta joku tosi yksinkertainen, minkä voi automatisoida ihan täysin. Eli niin kuin asiakaspalvelukontekstissa on varmasti niin kuin säästetty aika ja sitten esimerkiksi asiakaspito tai asiakastyytyväisyys. Myynnin puolella on aika selkeät kanssa, että me pystytään meidän lukuja ja asiakkaiden niin kuin dataan nojautuen sanoa, että 30-70% kasvaa sisään tulevien niin kuin laadukkaiden liidien määrä, tai siis yhteydenottopyyntöjen määrä, eli käytännössä mitä sanotaan, että ihminen jättää yhteystietonsa ja kertoo tarpeensa.
Ja sitten jos miettii viimeisempänä vielä sit niin kuin rekrytointiesimerkkiä, niin yritykset tekee ison duunin sillä, että ajetaan ilmoituksiin porukkaa. Teilläkin on pari rekry auki Advanced B2B. Mä vinkkasin Holopaisen Annalle, että sinne voisi tehdä esimerkiksi rekrybotin, niin saisi tehokkaammin niitä ihmisiä kiinni matalalla kynnyksellä, jolloin sit, niin kuin siitä saavutetusta liikenteestä niin useampi jättäisi hakemuksen. Ja sitten ehkä nyt jos niin kuin vielä mietin sitä, niin vaikka niin kuin verkkokauppakontekstissa, niin pointtihan on luonnollisesti se, että ihminen tulee verkkokauppaostoksille, mutta kun verkkokauppaostoksille ei tulla samalla tavalla kuin vaikka kauppakeskusostoksille, että jos joku rupeaa hiertää tai vaikka tuotteiden palauttamisessa joku asia niin kuin askarruttaa, jos et sä löydä siihen nopeasti vastausta, niin sittenhän sä vaan painat ruksiin ja lähet menee. Ei se ole kauppakeskus, että mä nyt hengailen täällä 2 tuntia, jos mun pitää venaa, että mä voin kysyä tuolta myyjältä, niin sitten mä venaan sen 2 minuuttia. Kyllä. Mutta se roin laskemiseen on monia keinoja, ja itse asiassa se on niin kuin yllättävän suoraviivasti helppoa, mutta se on myös tervetullutta, että monet yritykset miettii ja laskee se etukäteen, koska silloin ne odotukset on myös niin kuin puoli ja toisia aika selvät, että tämä on se roi, mitä pitää saada, ja sitten sen eteen tehdään hommia. Just noin, ja se on mun mielestä niin kuin ehdottoman hyvä kyllä, koska tietyllä että meillä on se yhteinen tavoitetila, mitä kohti mennään, niin se ohjaa kivasti sitä meidän tekemistä myös siinä niin kuin botin teossa testaamisessa, eikä sitä, että no heitetään ne vaan botti tonne, annetaan olla, koska siitä tuskin mitään hirveän hyvää seuraa. Mutta hei, sit kuule hypätään meidän viimeiseen vaiheeseen, missä meillä on kysymys meidän edelliseltä vieraalta sulle, ja sä pääset kysymään kysymyksen seuraavalta vieraalta. Tuohon edellisen vieraan, eli Joni Jaakkolan kysymykseen. Me ollaan tietysti aika paljon puhuttu jo tästä aiheesta, mutta tämä on ehkä tämmöinen haaste sulle, että miten sä puet sen ytimekkääseen muotoon. Ja Jonin kysymys oli se, että miten selität botin ihmiselle, kuka ei ymmärrä boteista mitään. Ei välttämättä ikinä kuullutkaan sanaa botti, kuten jollekin mummolle tai Joni käytti itseään esimerkkinä. Niin miten sä selittäisit super yksinkertaisesti ihmiselle, kuka ei niinku yhtään hiffaa, että mistä ihmeestä tässä on kyse? Varmaan mä lähtisin kelaa sitä kautta, että käyttäisin kivijalka-esimerkkiä, että botti pystyy, jos ajatellaan vaikka tavaratalon kontekstiin, niin botti pystyy omaksumaan tai se pystyy omaamaan kaiken sen tiedon, joka kaikilla Stockmannin myyjillä on. Et sitten kun se mummo tulee, klassinen stokkamummo tulee niistä lasiovista sisään ja se kysyy apua, niin botti, jos olisi siinä, niin se osaisi kertoa vastauksen kaikkeen. Ja tavoitteena on ihan sama kuin sillä stokkamyyjälläkin, että auttaa sitä asiakasta löytää se tieto, mitä se on etsimässä. Se oli mun mielestä hyvin selitetty. Mä uskon, että mummotkin ymmärtäisi tosta suurin piirtein, että mikä chatbotti on. Mut sit kuule Santtu, pistäpä vielä joku paha kysymys meidän seuraavalle vieraalle. Mulla on seuraavassa jaksossa Mikko Mäkynen, Granon myynti- ja markkinointijohtaja. Me jutellaan erityisesti niin kuin myynnin johtamisesta. Niin mitäs Mikolta pitäisi kysästä? No mietin, sulla on varmaan paljon sellaisia kysymyksiä jo listattuna Mikolle, niin jos mennään ehkä vähän niin kuin boksin ulkopuolelle toivottavasti, mutta kuitenkin pysytään tuossa teidän aiheessa, niin mitkä on niin kuin sellaisia oivalluksia, mitä ne on tehnyt Granolla niin kuin koronaan liittyen, joista muiden kannattaisi ottaa oppia? Tämä on ollut haastavaa aikaa varmasti niin kuin kaikille ja varsinkin tällaisiin niin kuin fyysisiin kohtaamisiin liittyvillä toimialoilla, niin olisi kiva saada Mikolta opit jakoon. Se on hyvä kysymys. Mä kysyn sen Mikolta ensi jaksossa. Kiitos hei Santtu, kun olit mukana. Kiitos kuulijoille, kun kuuntelitte. Ja jos hei tykkäsitte jaksosta, niin pistäkää ihmeessä jakoon. Ja käykää tsekkaan Liidun sivuja, Advanced B2B:n sivuja. Kurkkaa, että miten chatbotit käytännössä toimii, niin sieltä löytyy esimerkkejä. Ja ei muuta kuin kaupallista viikonjatkoa kaikille.
Morjes. Moro.